Avanto. No. Avanto. No. Pomo sanoi, että tää kasa siirretään metrin tonne päin ton rautatien takia. Meidän vai? No meidän justiin niin. Koska? Nyt saman tien iltaan mennessä. Avanto. No. Avanto. No. Vois kello on nyt? Tää kello. Se on... Kamatskoenkoet kervenkeet vähän yli puolentee vartintveet 4. Eihän se oo 1:30 vielä. Avanto. No. Käykö sä talvisin uimassa? Avanto. No. Avanto. Pomo sanoi, että tää on nyt metrin sivussa. Tää pitää siirtää tää koko kasa takas. No niin. Meidän. Ilta on mennessä. Hommi. Avanto. No. Avanto. No. Kas kello nyt on? Ja kello. Kello. Se on nyt 10 kyetskeet yli. Se on vartin päästä puolen päässä kohta niin yli 4. Eihän se oo 1:30 vielä. Avanto. No, avanto. No. Eikö sä kylmiltään vai saunasta? Avanto. Mikä on? On Näsijärvessä kuinka kylmää vettä? Avanto. No. Pomo sanoi, että täällä on semmonen lätäkkö 350 kertaa metri, se pitäisi tyhjentää. Mutta mitataan tää nyt. Se on varmaan tää. Mä pidän. Joo, otetaan toi leveys vielä. Tosta kapeimmasta. Joo, siitä. Kyllä se tää on. Pistä siitä vaan. Mikä on aikataulu? Iltaan menne. Avanto. No? Avanto. Paljon kello nyt on? Kello. Niin. Se on nyt 5 enkeet yli. Se rupee niinku 5 minuutin sisään hanittaan toi pikkukeppi tohon niinku puolilta päiviin siihen väliin. Se jää siihen väliin. Eihän se oo 1:30 vielä. Rupee pistää vaan. Tämä. Avanto. Avanto. Pystyisikö tässä vetää? Avanto. Mikä on? Ois pyyhetty autossa. Avanto. Avanto. Ah! Tää voi olla kyllä vähän liian lämmintä sulle. Avanto. No? Loppuuko ruokis kohta? Paljonko kello? Vitsi, se on rikki. Eihän oo. Kato nyt. Se on niin kuin kamatske. Se menee toi pienempi keppi kohta tohon väliin sillain puolilta päivin. Olisi niinku minuutin jäljessä. Eihän se oo vielä puoltakaan. 1 yli. Avanto. Laitatko sä lonkeroon jäitä? Laita. Onko sulla jääpalakone kotona? Oh. Avanto. No mitä? Haluaisitko sä olla joskus kala? Joskus. Avanto. Käykö sä kalsareisillas vai alasty? Nyt loppu. Hei. Avanto. No mikä on? Mä saan muijalta kellon lahjaksi.